Joo, nyt se katsotaan tämmönen erittäin mahtava peli. Varmaan minun uusi lempipelini, koska tämä on tietokoneen rakennussimulaattori. Oi voi. Tässä ei ole siis kareria, vaan on pelkkä tutoriaa. Tää on muutenkin niin kaunin näköinen nyt jo. Noniin. Tervetuloa PC-rakennussimulaattoriin. Ahaa. Inventori pitää avata iistä ja... Mihin näkyy siellä vosia ja sitten... Ahaa. Okei, täällä on hienoja. Kaikkia osia. Joo, osia. Okei. Mä haluan rakentaa tää on... mikäs tämä on? Tämä ei ole mikään case. Mä katsotaan, että tää olisi ollut Cooler Masterin Elite. Tää on siis... Oh yes! Spin PC. No niin. Nyt rakennetaan tietokone, koska minähän en sitä oikeasti täällä minun huoneessani voi näillä kaikilla osilla tehdä. Otetaan täältä nyt vaikka tommonen power supply. Joo, pistetään se siihen noin. Vautsi vau. Kuiken hieno. Mitä pahaa tässä on? Pitääkö mun edes ruuvat se kii? Ei tietenkään pidä ruuvat kii. Täällä on vaan yhdenlainen evolevy. Onks tää... Tässäkö mitään hankalaa edes, kun se panne... Mitä järkeä täällä on näitä muita paikkoja edes, jos tää... No okei. Vautsi, hieno. Tää nyt on ihan samanlaista kuin Allusion tietokoneessa oleva emolevy. Sano nyt, mun pitää edes yhdistää johdot. Ei pidä. Dummy CPU. Yes. Mikä prosessori se on? Ei sitä edes erota. Okei, okei. Sitten pistetään kiinni luukku. Yes. Kaunista. Sitten asennetaan. Simple Fan tai Stock Cooler. Pistetään Stock Cooler. Hieno valkoinen kuutio tulee tohon ja sitten asennetaan. Cooleri. Vautsi. Tosiaan. Niin hieno. Kai mun pitää kiristää se edes. Ei pidä kiristää. Näin se toimii. Ihan vaan menee tolleen kiinni vaan. Graphics cards. Katso. Memory. Asennetaan rami. Joo, mun pitää avata varmaan aikaks täällä. Joo. Se on sentään tehty, että nää pitää avata nää jutut. Ja näköjään sä haluat, että pistä sen vain tähän yhteen kohtaan. Ei kun joo. Okei. Okay. Tää on tämmönen molemmin, missä pitää avata molemmista päistä. Tataa! Hieno Hyper XR Ramit. Mitäs? Juu, mä unohdin pistää termalpasten tonne. Mä unohdin pistää termalpasten mun coolerin alle. Vitsit. Hope no just take off that shit. Anteeksi, alusta menee. Lol. Nyt vedetään järkevästi. Noniin. Okei. Okay. Asennetaan siis. Minkä takia Thermal Paste ei ole coolingissa, vaan täällä? No voi kiitos, kun täällä miskään... Täällä on tämmöset tärkeitä, hitsi. Joo joo. No niin, nyt on vähän järkevämpi, kun mä tajusin, että täällä... Miskalle neusissa on... Tällaisia tärkeitä asioita. No niin. No niin. Miten se mun edellinen emolevy edes pysyi sitten tässä? En tiedä. Rive cover. Tarkoittaako se tätä? Joo. Mitä tää Eetu Change Project? Ei sitä voi vaihtaa. Tää on tämmönen demoversio, missä ei voi vaihtaa sitä vielä. Levykohta on turha. Pistetään nyt sitten emolevy Prutsista. Noin, nyt se on hyvin siinä. Sitten avataan toi luukku. Pistetään sinne prossu. Nopeammin. Ei siinä tarvi olla näin varovainen.
Noin. Ja saman aikaan kun se sulkee itseään, pistetään power supply. Noin. Ja nyt se thermal paste muistetaan pistää. Brut. Kaunis stock cooleri. Noin, nyt se toimii. Hard disk, joo joo. Mä 3.5, siihen tulee tommonen. Lisää niitä! Joo joo joo, kovalevyä tarvitaan hemmetisti. Mä oon katsot tubettaja, niin mä kuvaan noin täyteen videoita. Niin nyt jos otetaan nämä memoryt, eli avataan nämä luvut. Ja mahdollisimman paljon muistia, en tiedä kuinka isoja tikkuja nämä on. Koska minä haluan editoida, tarvitsen paljon RAMia. Yes. Mitäs täällä vielä on? Täällä on tuuletin. No sitä nyt ei paljon enää tonne saa, mutta se tulee tähän näin. Hieno tuuletin. Kaikkea näyttää olevan jo. Mitä se nyt se näyttis vielä? Hei, kato, kato. Pistetään tuplanäyttikset. Aaaaaa! Eikä niitäkään ruuvata mitenkään kiinni. Voila, it's so beautiful. My awesome computer. Tää kykkääminen on kyllä niin kaunis. Hoo, boing, hoo, boing. Mä oon katsottu niin Dell-konekeräilijä. Mulla on paljon täällä näitä Dellin koneita. Jostakin syystä. Eli täältä saa ostettu näitä samoja osia, mitkä mulla oli jo ilmatteeksi. What the fuck? No ei kiitos, minä nyt käännän tämän koneen ja teen sen valmiiksi. Jees! Pistetään täältä backpanel. Yes. Eikä sitäkään ruuvata mitenkään kiinni. Eikä, kato, power supply ei kuulu kiinnittää mitenkään koneeseen. Tää on nyt itsin valmis. Ja mitä mä teen tällä koneella? En mitään, se on kaunis. Jees! Paras peli ikinä!